niin tää on serkkupoikasi auto. Niin. Minkä vuosimalli? 80. No. Näin kertoi Kajaanin kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Mikka Kordala. Viimeinen kappale meiltä nimeltään The Loner, se on kaunis kitarabiisi, joka tulkitsee Elias kitaralla. Kannossa ja vielä kerran Taksa Mykke. Siinä oli semmoinen kuin Kesäksi kotiin. Sitten jatketaan Vainion junun tekstillä. Oli kiva tehdä silloin töitä Vainion junun kanssa. Tämä seuraava biisi on lapsuuden muistoja. Meillä jokaisella on varmasti aika mukavat lapsuudet. Luvan mielessä nähdä pohjoisen, kun ranta hietalle sinisen lohden. Jäi vain oma taskuun. Toinen käsi, ei toinen käsi. Vahna lainaa, sillä on jo 10 000. Noin.